Tässä lähdettiin Lurpan kanssa vähän kävelylle ja Lurppa tutkii nurkkia ja mä tutkin tätä tietä. Mä en ymmärrä sitä. Suurin osa väestä ajaa tuolla niinku kännissä olisi pitkin penkkoja ja sitten kun tullaan tämmöiselle pienemmälle tielle. Täällä vedetään keskellä. Ja ihan sama, oletko täällä risteyksessä parkissa tai odottamassa, että pääsee kääntymään, että se sekopää tulee sieltä, niin se ei meinaa väistää siitä keskilinjalta mihinkään. Mutkissa tullaan suoraan, ihan sama vaikka tuut autolla vastaan, niin pakko yrittää oikoa. Ja oho, onpa liukas. Ups, kato kun meinaa heittää selällä. Että niin. Mikä vitun vammaisuus tämmönen on? Kertokaas mulle.